Metsäpeura on myös riistalaji. Ja etenkin täällä Suomen selällä nämä metsästäjät on todella sitoutuneita tähän metsäpeurakannan hoitoon ja suojeluun liittyviin tehtäviin. Ja he keräävät vuosittain satoja, ellei jopa tuhansia havaintoja näistä metsäpeuralaumoista, jossa he sitten arvioivat, että kuinka paljon vasoja muun muassa sillä alueella liikkuu. Lisäksi joka kerta, kun nämä metsäpeurat lasketaan ilmasta käsin helikopterilla, niin nämä metsästäjät käyvät keräämässä maastosta etukäteishavaintoja, että missä ne peuralaumat kulloinkin liikkuu. Se helpottaa huomattavasti näiden tutkijoiden työtä sitten paikallistaa ne laumat sieltä maastosta. Metsäpeura on mulle semmoinen lempilaji. Olen ollut siinä seurannan yksi lenkki tässä Suomen selällä ja vuosittain minulla on kertynyt semmoinen 150 peurahavaintoa, että siinä syksy menee peuran kanssa ja toki on muutakin metsästystä. No ihminenhän tykästyy johonkin ja kun metsäpeura 30 vuotta sitten tuli tänne meidänkin alueelle, niin minä tykästyin siihen ja se on erittäin mielenkiintoinen ja kaunis eläin ja sitä on kiva seurata siinä mielilepää, kun tämmöisissäkin maisemissa peuratokkaa katselee ja kuvailee.